Mä oon lähdössä viikonlopuksi mun siskon kanssa meidän tukiperheen luo. Me käydään siellä kerran kuukaudessa yhden viikonlopun ajan. Silloin meidän äiti saa olla vähän aikaa yksin. Me asutaan kotona kolmestaan, joskus äiti sanoi, ettei jaksa, kun meillä on liikaa vauhtia. Äiti on välillä tosi väsynyt, kun meillä ei ole tällä lähellä ketään muita aikuisia, jotka voisi auttaa. Meidän tukiperhe on ihan tavallinen perhe, on kuullut äiti ja isä. Mä oon kuullut, että on myös toisenlaisia tukiperheitä. Joissain voi olla myös muita lapsia tai sitten vain yksi aikuinen. Me päätettiin ryhtyä tukiperheeksi muutama vuosi sitten, kun mulla oli semmoinen työkeikka, jossa mä kuulin tämän Pirkanmaan alueen tilanteen siitä, että lapsia on jonossa, mutta ei löydy tukiperheitä näille lapsille. Meillä oli molemmilla halu auttaa ja tehdä ehkä jotain hyvää tässä maailmassa ja merkityksellistä. Ja sitten otettiin vähän netistä lisää selvää. Ja aina kun me tullaan tukiperheeseen, niin meille sanotaan, että ihanaa kun tulitte. Se on tosi kiva kuulla. Välillä me tehdään jotain vähän eri ja lähdetään vaikka metsän retkelle. Silloin saan evät mukaan ja saadaan myös jotain herkkuja. Toiminta on antanut ennen kaikkea yhteisiä kokemuksia, hienoja hetkiä. Parhaimpana siinä on nähdä, kun lapsella on hyvä olla ja myös itse kokee sitä iloa sen onnen kautta. Ja meille yhdessä tekemistä ja tämmöisiä juttuja, mitä ei ole myöskään yhdessä tehty ja koettu, niin ollaan saatu paljon. Mutta ei aina tarvitse olla mitään erityistä tekemistä. On myös kiva, kun saadaan leikkiä ja olla yhdessä. Mä oon 8 ja mun sisko on 5. Tukiperheitä haetaan eri-ikäisille lapsille. Nuorimmat on ihan pieniä ja vanhimmat nuorisoikäisiä. Monet lapsista hakee tukiperhettä yhdessä yhden tai useamman sisaruksen kanssa, mutta osa myös yksin. Lapset on tosi erilaisia, joillain saattaa olla vaikka ylivilkautta tai arkuutta. Mutta me ollaan kyllä kaikki ihan tavallisia lapsia. Jotkut vaan tarvitsee vähän enemmän apua. Tukiperhetoiminta ei vaadi niin mittavia ajallisia ja ehkä sanotaanko henkisiä sitoutumuksia ja käyttöä kuin voisi luulla. Et itse asiassa kerran kuukaudessa nähdään ja tehdään sovittuja asioita. Saatetaan olla, että on jo sovittu etukäteen pitkälle, että mitä ehkä tehdään. Ja monesti se ei välttämättä ole edes mitään erityisen suurta. Et toki silloin kun tutustuu uuteen ihmiseen, niin alkuun siihen aikaa ja energiaa menee huomattavasti enemmän, mutta sen jälkeen se onkin sitten jo niin kuin tutumpi juttu. Musta on kiva, kun tukiperhässä tehdään ihan tavallisia asioita. Kaikista kivointa on, kun me voidaan tehdä juttuja yhdessä. Ja kun tukiperheellä on aikaa meillä, niin kyllä jaksaa, vaikka me ollaankin välillä vähän villejä. Me haluttaisiin sanoa kaikille tukiperhetoimintaa harkitseville, että tämä on loppujen lopuksi kuitenkin erittäin matalan kynnyksen toimintaa. Et se on aina se yksi viikonloppu kuukaudessa, kun lapsi on sovitusti sitten meillä. Tämä toiminta ei vaadi mitään sen isompaa kokemusta tai ammattitaitoa tai muuta semmoista, että se lapsi tarvii vain niin kun turvallisen ympäristön siksi viikonlopuksi ja mukavaa tekemistä ja semmoista aidon perhe-elämän tekemistä, ettei välttämättä mitään hirveän erikoistakaan tarvi olla, että se lapsi on onnellinen. Ja siis vapaaehtoistoiminta niin pitäisi ottaa tosissaan, mutta ei ehkä kuitenkaan vakavasti, että matala kynnys lähtee mukaan.